taas kaikille. Se on viikonloppu tulossa ja sehän tarkoittaa sitä, että tämä karavaanari lähtee silloin vähän liikkeelle. Täksi perjantaiksi lupasivat vielä todella kaunista, että huomenna saattaa sataa vettä, mutta sehän ei meitä juurikaan haittaa. Me ollaan siihen totuttu, me voidaan olla sisällä tai laittaa sadevaatteet päälle ja mennä pihalle. Viikko tuossa tuli kotona istuttuukin ja vähän siinä mietti, että mitä tekisi, kun alkoi sormet hankkaa toisiaan vasten siinä odotellessa, että jotakin tapahtuisi. Pitkällehän me ei nyt mennä. Meillä on tuossa sunnuntaina semmonen tapaaminen tuolla yhdet kyläyhdistyksen semmoiset, voisiko sanoa myyjäisjuhlat, ja me mennään yllätykseksi sinne. Eli mennään syömään nakkeja, siellä myydään erittäin edullisia nakkimukeja. Tavataan samalla taas lastenlapsia muutaman viikon tauon jälkeen. Tai oikeastaan niissä ei joku viikko, kun me tavattiin, kun me oltiin siellä Rapujuurissa, niin siellä heidät tavattiin. Toivotaan, ettei kumminkaan hirveästi saada vettä, koska tällä kertaa me ollaan menossa sitten semmoiseen yllätyspaikkaan. Ja tällä kertaa me ollaan menossa tänne. Tultiin siis taas kerran Porkkalassa käymään, eli täällä näyttää olevan joku muukin auto kuin me, ja me ajateltiin viettää tässä nyt ainakin yksi ja katsotaan ollaanko kaksi. Joo, me päätettiin tulla vielä kerran käymään tänä vuonna täällä Porkkalassa. Jos olisi huomenna semmoinen inhimillinen sää, niin voitaisiin kävellä ihan tuonne Porkkalan kärkeen, saada sitä kunnon päiväkuntoilu tehtyä. Paistettaisiin siellä makkarat, ihaltaisiin maisemia, kuvaataisiin ja sitten tultaisiin takaisin. Mutta muuten me taidetaan istua tässä auton vieressä. Laitan tuohon grillin itselleni ja kohta grillataan siinä tämän viikonlopun ensimmäiset makkarat. Näin se vaan, kesä on muuten kulunut näitä makkaroita syödessä, vaikka jo tuossa toukokuussa alkoi tuntua. Mitäs susta, Marita, tuntuuko susta, että oli... Toukokuussa oli jo, että oli makkarakiintiö täys, mutta nyt ei ole varmaan, milloin me ollaan viimeksi syöty. No kyllä siitä nyt ainakin viikkoa. No, sinä oot syönyt, mutta joo, mä en ole syönyt. Joo, kyllä sitä on tullut vähän maisteltua tuossa. Et ei siihen jostakin syystä ei ole tänä vuonna kyllästynyt. Ehkä on syöty sen verran harvemmin. Niin. Että... No, makkaraa saa syödä niin kauan kuin se maistuu. Sitten kun ei maistu, niin sitten ei syö enää. Nyt me laitetaan kaikki paikat kuntoon ja sitten tehdään pieni kävelylenkki tuonne rantaan. Katsotaan, että minkä näköistä siellä grillipaikalla oikein on. Siellä voisi muuten illalla käydä sitten grillaamassa makkarat, jos ei muuta keksi. Katsellaan. Sen verran vielä, että tuntuu olevan aika suosittu paikka. Tuossa on yksi matkailuauto näköjään ja varmaan illan mittaan tänne joku toinenkin tulee. On tossa joku pakettiautokin vielä paikalla. Makkaralounas on sitten syöty. Hyvä oli. Hyvä oli. Otettiin pienet päivätorkut ja nyt ajateltiin, että lähdetään vähän kävelemään ja katselemaan Suomenlahden rantaa. Siellä on mukavia kallioita. Lähdetään menemään.
Katsotaan ensin tuota karttaa tuossa. Iso komea aluehan tämä on, niin kuin kartasta näkyy. Huomenna olisi tarkoitus käydä täällä näin. Pamskattenilla, eli mehän ollaan tällä hetkellä täällä. Niin kierrellä täältä tänne alas saakka tuonne. Mutta se on huomisen hommia. Nyt mennään tuonne vähän pienemmälle lenkille. Kyllä näiden maisemien takia kannattaa muutama askel ottaa. Ja varsinkin kun on tämmöinen sää kuin tänään. Auton mittari näytti 25 astetta ja risat. Ja se oli auton takaosassa siellä pohjassa viileässä se lämpötila. Että kyllä tässä voi olla semmoinen 26. Me lähdetään käveleen tuosta vähän tuonne eteenpäin, niin mennään näitä rantoja pitkin pikkasen ja sitten mennään tuohon, mikä se oli, Telebergin polulle. Se on semmoinen 2 kilometrin lenkki, niin tehdään semmoinen. Siinä se meni joku Porkkalanniemen ihailija. Läpi metsien on tultu tähän saakka. Kyllä niin kaunis on tää Porkkalaniemi tällä hetkellä. Oli se hyvä, että tultiin täällä käymään. Siellä joku yrittää saada tuommoista kumivenettä plaaniin. Se on yrittänyt sitä jo varmaan kohta puoli tuntia, mutta kun molemmat istuu perässä, niin eihän se nouse. Valkoinen kumivene. Yhtä valkoinen kuin tuossa tuon vaimon paita. Reppu selkään ja menoksi, sanoo. Me lähdetään tonne ylöspäin. Tuolta tultiin ja sinne meidän pitäisi mennä. Joo, ei se parane muuta kuin lähtee. Täytyy laittaa kamera pois. Tässä on sen verran jyrkät rannat, niin ei viitsi pitää kameraa. Armeijassahan sanottiin, että tauko paikalla. Nyt meillä on tauko paikalla. Juodaanpas vähän vettä. Olemme siirtyneet porkkalalaisittain sanottuna highwaylle. Eli nyt meillä on tässä tämmöinen hiekkatie alla ja metsätaival tällä kertaa on jäänyt taakse. Olihan se aikamoista kiipeilyä ja nousua ja laskua, mutta komeet oli maisemat. Mitäs mieltä Marita oli maisemista? Joo, se oli ihan kiva. Vaikka oli aika raskasta, mutta ehkä se oli tää ilma. Ilma, kun ei tullut yhtään. Mä oon vähän samaa mieltä, että jaloissa tuntui kyllä se nouseminen ja muu, mutta enempi se ehkä johtui siitä kuumuudesta, että aurinko posottaa täysillä, ei tuule yhtään, vedenpinta aivan tyyni, niin sitä ei oikein jaksa silloin kävellä. No onneksi tuo oli semmoinen vajaa
1,5 kilometriä toi meidän kävely ja nyt tästä on vielä semmonen vajaa kilometri autolle, niin semmonen 2 kilometrin lenkki tuli tehtyä tänään. Sitten mennään lihapatojen ääreen taas. Ei ole näkynyt yhtään peuraa eikä hirveä, vaikka niitä yleensä näissä maisemissa hyvin usein näkyykin. Että tässäkin on tämmönen kuolleiden puiden rykelmä, jossa on hyvin usein nähty tuolla metsänreunassa peura. Mut nyt ei näy. Onkohan ne kaikki ammuttu? En tiedä. No, me kävellään autolle ja ruvetaan viettää iltaa siellä. Katsotaan montako muuta matkailuautoa on tullut. Onnellisesti ollaan auton viileydessä. Tai täällä nyt niin viileitä. Paljon Marita on lämpötila? 31,9. 31,9 on sisälämpötila. Että kyllä täällä tarkenee. Täytyy alkaa ottaa vähän vaatteita pois. Tuossa mulla on näköjään tuommoinen tuuletin pyörinyt jo pitemmän aikaa. Ostin sen ja sen piti olla sellainen akkutoiminen, niin se akku toimii 20 minuuttia. Mutta tuolla USB-piuhalla se kyllä jaksaa sitten pyörittää niin kauan kuin laakerit kestää. Katsotaan mitä tehdään. Palataan. Se on sitten ilta alkanut hämärtymään. Kyllähän tänä iltana tänne Porkkalaniemeen useita autoja tuli, niin kuin näkyy tuolla takana. Meitä on monta kärryä. Laskin tuossa äsken, että varmaan semmoinen 4-5. Joo. Tässä oli äsken useampia, mutta muutama taisi lähteä pois. Ilta on aika lämmin. On se reilusti 20 astetta vielä. Taivas on aivan kirkas. Marita katsoo siellä sisällä niin Korpelan kujanjuoksua. Laitoin hänelle tuohon näytön valmiiksi, niin saa katsella ihan rauhassa. Mä tässä editoin tämän päivän tuotoksia. Katsotaan mitä Porkkalasta tulee sitten kun tulee. Mutta tältä illalta voi sanoa, että lopetellaan kuvaaminen tähän ja jatketaan sitten huomenna. Ja toivotaan, ettei sada, niin päästään kävelemään tuonne Porkkalaniemen kärkeen ja kuvataan siellä, miten meri pauhaa. Toivotaan, ettei pauhaa hirveästi. Eli huomiseen. Moi moi. Huomenta. Huomenta kaikille. Ei ole sää tänään sellainen kuin pitäisi olla. Eli saattaa olla, että tuo meidän eilen kertomani Porkkalan kärjen kävely niin jää väliin. Siellähän tulee vettä. Ja sitä on tullut koko yö. Eli tällä hetkellä voi sanoa, että ei tuonne oikein viitsis lähteä kävelemään. Vesipisaroita, vesipisaroita, vesipisaroita. Katsoin säätutkaa sanovat, että tuossa 12-1 välillä niin pitäisi säteen loppua. Kello on nyt tuossa 10 eli 2-3 tunnin sisällä, mutta sehän on sitten kumminkin liukkaita noin kalliot, että ei sinne kallioille viitsi lähteä kävelemään, koska ne ei ole kuivia. Saattaa äkkiä liukastua ja teloa itsensä. No me juodaan kahvi tässä ja mietitään mitä tehdään. Ei me täältä pois lähdetä, kun tänne on kerran tultu. Kävi äsken laittamassa markiisin tuohon päälle ja ei ihan tuohon oven eteen, kun sen tässä saada vesi enää. Vähän on vetiset maisemat tällä hetkellä. Lähdettiin tuossa pienelle kävelylenkille ennen kuin ruvetaan lounastamaan ja tuossa ehkä parin tunnin päästä tehdään sitten vähän pitempi lenkki. Joo, koko yön on satanut vettä ja on ollut todella märkää. Tuossakin näkyy tuommoinen lesilätäkkö, että en tiedä miten sitä oikein ohi pääsee. No, Marita menkööt ensin ja sanokoot miten onnistui. Kyllä se tuosta päästään. Kyllä täällä viime yönä vaikka vettä sata koko yön, niin oli useampia telttailijoita. Illalla katseltiin Maritan kanssa, kun käveltiin tuolla rannalla, niin siellä tämmöisellä riippukeinussa nukkui yksi nuori neito ja ajateltiin sitten yöllä, että mitenköhän hän siellä pärjäsi. Mutta kai hän sai sitten teltan päälle tarpin. Muuten hän ei varmaan pysynyt kuivana, mutta jos tarpin saa tommosen riippumaton alle, niin kyllähän siellä kuivana pysyy. Täällä on jo telttoja. Ensi yönähän on se nuku ulkona yö, että katsotaan nyt kuinka paljon täällä on nukkujia. Ulkonahan mekin nukutaan, jos ajatellaan, että ollaan kodista ulkona, niin pikkas vaan lämpimämmissä tiloissa. Käydään tuolla alhaalla katsomassa, että miltä se Porkkala näyttää tällä päivänä. Eilenhän tää oli aivan tyynitema paikka, missä me oltiin ja tänäänhän siellä tuulee. Tästä päästään kyllä alas, mutta joo, Marita menee ensimmäisenä. Jos se tipahtaa, niin sitten mä tiedän, että se oli vaarallinen mesta.
Noin hän hyppäsi. Nyt minä lähden perässä. Pikkasen on erilainen tämä keli tällä hetkellä. Niinkö vertaa eiliseen? Ja kalliot on niin liukkaat, että on meitä täällä aika runsaasti. Se on tuo tuleva nuku ulkona yö tuo ihmiset tänne luontoon. Toivotaan, että ei huomenna, kun ensi yönä sada, niin monella on nautinnollinen ilta. Puitahan tänne on näköjään tullut ihan mukavasti. Tässä on jo ainakin painajainen. Puut pitkin. Eiköhän tää kävely tältä päivältä riitä, tai tältä hetkeltä. Mennään auton lämpöön ja ruvetaan laittaa lounasta. Tulihan tässä melkein 500 metriä käveltyä. Tänne on tullut porukka. Ihmiset luottaa siihen, että ensi yönä ei sada. Ensi yönä nukutaan ulkona. Kastutaan tai ei. Mekin nukutaan tavallaan ulkona kodista, mutta meillä on tuo lämmin vuodes sisällä. Mä rupean laittaa meille lounasta. Kello lähenee yhtä. Niin kuin tuossa äsken ulkona sanoin, niin se alkaa lounasaika lähentymään. Jostain syystä mä oon kovasti ihastunut tuommoisiin erilaisiin voileipiin. Tänään ajattelin tehdä myöskin tällaisen. Se on nimeltään sipulijuusto-voileivät. Nyt on sitten syöty ehkä elämäni parhaat sipulijuusto-voileivät ja oli kyllä mahtavan makuisia. En uskonut, kun aloitin valmistuksen, että tuommoista makua voi saada tuommoisesta raaka-aineesta kuin sipulijuustoraaste ja vehnäjauho. Lähdettiin pienelle kävelylle. On sen verran syöty noita sipulivoileipiä, että pitää saada kuntoon takaisin ja vatsa tyhjäs ilmassa. Tiedä mitä yöllä tapahtuu. Pääsee nopsaa eteenpäin. Aurinko rupeaa paistaa, että kyllä se tuonne iltaan saakka ainakin on nyt sateetonta. Ja mennään tuonne eteenpäin ja katsotaan miten pitkälle jaksat. Tullaan sitten taksilla takaisin. Marita, se piti päästä tommoselle kannolle seisomaan. Jee. Oot champion, niinkö? Yeah. Joo. En mä tuu sinne. En mä jaksa. No niin, tuu pois vaan, niin päästään kävelemään. Mut sekin tuli nyt vallotettua, eiks niin? Niin. Tästä tulikin sitten ihan kiva ja kaunis päivä. Tuossa äsken todettiin, että unohdettiin nuo aurinkolasit tuonne autolle, kun siellä vielä lähtiessä oli vähän pilviä, niin nyt on niin kirkas taivas, että olisi tuonne Bamskattanille voinut yrittää, mutta kun ei meillä ole nyt tässä reissun päällä niitä varusteita, joita sinä ajateltiin ottaa, niin taitaa jäädä tällä kertaa pois. Näillä mennään ja mennään toista reittiä. Joo, me palataan vähän metsäisempään reittiin nyt takaisin ja saadaan se päivän lihasrasitus täyteen. Eli tuossa äsken mun kello ilmoittikin, että päivän kuntoilu on jo tehty, mutta eihän me olla vielä edes alussa. Eli me jatketaan matkaa. Aika kuivat on nämä kalliot. Kun aurinko paistaa, niin ei näissä juuri vettä ole.
Siellähän se parkkipaikka jo puiden varjosta siintää. Katsotaan kun päästään autolle, että kuinka pitkä reissu tästä tuli. Ei varmasti kilometriä paljon, mutta rasittavuus oli aivan kova. Varsinkin tämä loppuosuus, kun siirrettiin sieltä metsään. Nyt kun vielä päästään tässä loukkaantumatta tuonne alas, niin tämähän on hyvä. Vielä ajateltiin näin illan päätteeksi käydä katsomassa, että näkyisikö aurinko. Täällä Suomen puolellahan sitä nyt harvemmin näkee, että se mereen laskeutuu tai meren taakse, mutta kyllä se voi olla, että tuosta jonkunnäköisen kuvan saa, jos aurinko näkyy tuolla. Käydään katsomassa. Vaikka ollaankin näin korkealla eli puudenlatvojen tasalla, niin ei taida auringonlasku näkyä, kun tuolla on pilvi edessä. Taidettiin olla äsken korkeimmalla kohdalla, mutta katsotaan, olisiko tuo seuraava kallio tuosta vielä korkeammalla. Siellä on muuten ovelan muotoinen kelo tuolla. Tuossa. Joo, ei se näy. Tällaisessa tuulessa kun seisoo, niin alkaa tekee mieli tuonne etelään. Tää on hyvä semmonen siedätyshoito, että jos ei tätä kestä, niin äkkiä etelään. Marita sanoo, että täällä on kylmä, onko? Nee, joo, täällä on kylmä. Lähdetään pois. Tää tuuli menee oikein. Tällaisella kelillä on hyvin usein menty Porkkalaselän ylitte kohti Inkoota ja kohti Hankoa. Ja mikä se on lämpimässä veneessä ajellessa. Vähän röykyttää, mutta ei se mitään. Ensi yöksi tänne on näköjään jäämässä meidän auto ja sitten on tuossa 4 kappaletta tuommoisia retkeilyautoja ja sitten siellä on 1 saksalainen retkeilyauto. Eli kyllä meitä on aika kiva porukka jo tässä parkkipaikassa. Tultiin sitten autolle ja nyt mennään sisälle. Tällä tavalla se ilta meillä jatkuu. Me ruvetaan katselemaan televisiota ja juodaan kahvia ja toivotetaan kaikille hyvää yötä. Hyvää yötä. Katsotaan saadaanko huomenna mitä aikaiseksi. Kotiin lähtö ainakin. Ei muuta. Eki Vainari lopettelee. Moi moi! Moi moi ja nati nati. Meidän matka Porkkalasta kohti nakkimukeja on alkanut. Eli ostetaan paljon nakkeja ja saadaan vatsa täyteen ja samalla annetaan rahaa lastentarhalle. Se on ihan yllätys. Joo, he eivät tiedä siellä meidän lapsenlapset, että me olemme tulossa. Että tää on semmoinen yllätyskäynti heille sitten. Et saa näkeä. Yritetään mennä sillä tapaa varovasti. Jos on paljon porukkaa, niin sinne porukan sekaan yritetään vähän sen niin kuin piiloutua. Ja katsotaan, koska he meidät huomaavat. Kyllä he huomaa meidät jossakin vaiheessa. Siinä meni viikonloppu Porkkalassa. Oli kiva. Välillä satoi vettä, välillä tuli aurinkoa, välillä tuuli. Kaikkea muuta paitsi ei lunta. Taisi olla tämän vuoden muuten sitten viimeinen kerta, kun me täällä näillä huudeilla pyöritään, koska 1,5 kuukauden päässähän meillä alkaa sitten vähän toinen matka. Siitä myöhemmin lisää. Nyt ajetaan kohti Lohjaa ja mennään nakkeja syömään. Eki Vainari ja co-pilot Marita lopettavat tämän reissun tähän ja toivottavat kaikille hyvää jatkoa. Moi moi! Hei vaan!